Ootko ikinä ollut vaan mätänemässä sängyssä, kun sun puhelin piippaa ja sä kelaat, että siellä on varmaan se 5/5 Emogot GF, joten sä avaat sun puhelimen nopeesti, mutta se onkin vaan viruslinkki, koska ei se tyttö oikeesti tykkää susta. Jos se tykkäis susta, niin se vastais sulle useammin kuin kerran päivässä. Tai sitten sä saat tosi uskottavan viestin verottajalta ja mietit sun päässä, että mitähän tuolta viruslinkin takaa löytyy. Oh shit, nyt mun pitää äkkiä klikata tätä vitun linkkiä. Ihan helvetin nopeesti, nyt on hätätilanne. Miau, mä oon kissa. Terve, se on Jussikalla täällä taas ja tänään me klikkaillaan viruslinkkejä. Tosiaan tähän videon alkuun mä tulen näyttämään näitä linkkejä tässä videolla, koska mä haluan näyttää niin kuin miten ne tunnistaa, että se on feikki ja vähän nauraa sille, kuinka paskoja jotkut niistä on. Mutta älkää menkö näille nettisivuille. Okei, veetit, mä en ole vastuussa, jos te olette tyhmiä ja meette näille nettisivuille. Et teknisesti ottaen, jos teillä on kaikki tietoturvapäivitykset kunnossa ja niin kun te ette lataa mitään tietokoneelle, te meette vaan jollekin nettisivulle, niin se ei saa teiltä oikeastaan mitään. Se saa jotain yleistä tietoa teidän tietokoneesta, mutta siinä se. Mut silti, älkää menkö näille nettisivuille. Älkää menkö sinne. Mä en ole vastuussa, jos te menette sinne, okei? Okay? Ja koska te ette panis sitä random muijaa ilman kumia. Mä katon sua, Petteri, vittu siellä takapenkillä. Meillä on Windowsin sisällä Windowsi. Ja saatatte kysyä, että mitä tää taika on. Tää on tämmönen virtual machine tässä, että me pystytään pyörittämään Windowsia mun Windowsin sisällä, jotta noi nettisivut ei vahingossakaan saa mitään tietoa mun oikeesta tietokoneesta. Ja mä haluan nyt muistuttaa teitä toisen kerran. Vaikka teillä olisi virtual machine, virukset voi päästä virtual machineista läpi teidän pääkoneelle, jos te ette ole asentanut sitä oikein. Joten jos te ette ole aivan sata varmoja, että te tiedätte mitä te teette, niin älkää testatko kotona. Okei, kiitos. Nyt mä en varmaan enää oo lakiteknisesti vastuussa, jos Veeti8V yrittää lataa Fortniteen häkseen ja saa viruksen sen faijan koneelle. Joten lähdetään täältä liikkeelle. Meillä on tämmönen tekstiviesti. Sinulla on yksi lukematon tärkeä viesti viimeisestä veronpalautuksestasi. Kirjaudu oma veroosi heti lukeaksesi sen. Ja sit tässä on tämmönen semi-legitin näköinen linkki, tää on https://omavero.fi. Mä oon aika varma, onkohan se vero.fi vai omavero.fi? Katsotaan, vero. Se on vero.fi, eikä omavero.fi. Mut sit tässä on vielä ovelasti tälleen -viesti-17.net kautta public. Ja tästä linkistä nyt näkee, että tää on selvästi feikki. Mut esimerkiksi, jos tää olisi pelkästään omavero.fi, niin te saatatte niinku epäironisesti vahingossa. Te ootte vähän väsyneitä, te ootte vähän kännissä, tiedätkö? Saatte vaan katsoa, että joo, tämähän on ihan legitti linkki, mähän odotin tämmöstä tekstiviestiä ja vahingossa klikkaatte tämmöstä linkkiä. Kaikille lapsille semmonen hyvä tapa, jos te saisitte esimerkiksi tämmösen viestin ja te kelaatte, että tää on aito, niin sen sijaan, että klikkaisitte tätä linkkiä, menkää teidän tietokoneelle ja sitten menkää täältä näin niin kuin vero. Vittu mä vihaan vittu Windowsia ihan oikeesti. Tää on aivan paska, ole hiljaa. Niin? Sen sijaan, että klikkaatte sitä linkkiä siinä tekstiviestissä, niin menkää teidän koneelle ja menkää täältä vero.fi. Okei, niin ei sitten ette vahingossakaan kato vahingossa väärin, vaan päädytte todennäköisesti sille oikealle nettisivulle. Mutta nyt me mennään tutkimaan, mitä tältä nettisivulta löytyy. Koska me ollaan virtual machineissa, mä joudun manuaalisesti kirjoittamaan ton tänne, koska tietenkään mä en voi kopioida Windowsista toiseen asioita. Tai voisin, mut mä en oo laittamassa sitä päälle, koska syyt. Kautta public. Katsotaas. Oho! Tämähän on siis, tämähän on aivan kuin omavero.fi. Paitsi että tää menee, siis vaikka mä en klikannu mitään, niin tää yrittää pakottaa mua kirjautumaan tänne nettipankkiin. Niinku se vaan automaattisesti meni tonne ja mä en pääse taaksepäin. Mietitääs. Ahaa, sit tää heittää mut niinku osuuspankin nettisivulle, mutta on vieläkin omavero.fi. Ja tää on nyt se isoin syy, miksi me käytetään tätä eri Windowsia, koska normiselainhan saattais vaikka täyttää nää paskat tästä automaattisesti, tiedättekö, se laittaa sun salasanat sinne automaattisesti, niin ne saattais saada sen mun niinku pankkinumerot tosta. Vittu toi lagaa, okei. Okay.
Tuolla on vaan 2 gigaa ramia tyyliin tuolla virtual machineilla, niin älkää ihmetelkö, jos tää lagaa. Joo, se heittää mut legit, se heittää mut ensin tohon, ja sitten se heittää mut tähän, vaikka oikeella omaverosivulla pitäis niin kun klikata noita linkkejä. Okei, no entä jos me mennään, tossa on pages ja sitten se menee... Mun Windows taas just kaatua. Jaa, no kai me sit vittu käynnistetään se uudestaan, eikä siinä muu auta. Hyvin mielenkiintoista. Ja sit me otetaan tästä, kato toi public vittuun. Ja me mennään vaan tonne niinku taaimmaks tolla nettisivulla periaatteessa. Se vie tänne samaan paikkaan. Ja sitten index proxy ja heti bank verification. Tää on vähän vitun tylsä, jos tässä ei pysty tekemään mitään. Entä jos mä menen vaan public, mä yritän nopeesti klikkaa täältä jotain. Ei, se heittää meidät takaisin tonne. Tää on kyllä... Joo, täällä ei oikeesti pysty klikkaamaan mitään muuta. Se yrittää pakottaa meidät heti tohon bank verificationiin. No, mä en tiedä, tällä nettisivulla ei varmaan voi tehdä mitään muut mielenkiintoista, mutta toi on kyllä semi-uskottava, paitsi toi, että se vittu yrittää heti noin vitun aggressiivisesti saada sut kirjautuun sisään. Tähän väliin mä yritin mennä jollekin miljoonalle eri nettisivulle, että mä etin niitä mun puhelimen tekstiviesteistä, Facebookista ja mun sähköpostista, mutta ne oli kaikki jo keritty ottaa alas, eli skip 30 min. F, nyhtä ku huoraa. Oh! Yes! Tää toimi, mutta tää vaikuttaa vaan paskakasinolta. Täältä tuli tämmönen vittu info@tarjousputki. Parhaat tarjoukset ja ilmaiset lahjat. Tänne mä niinku pääsin, mutta tää on varmaan ihan... En mä tiedä, kuin legit tää kasino on. Tää kyllä näyttää ihan vitun kusetukselta, mitä helvettiä tää nyt meinaa. Malta Gaming Authority. Jää, yllätys. Toimisko tää? Tää on aika tuore. Tää toimii, okei. Okay. Hello, Yusuyoni. You have been chosen from 1 of 63270 to participate in an exclusive limited time offer. Exclusive limited... Sign up today and you will receive 24K. Yes, saatiin, vittu yes, saadaan ilmaiset. You received a direct deposit of 24K. Ja sit tässä on tää meitsin... tässä on tää meitsin checki. Peitu Jusu.joni. Tää linkki oli siitä mielenkiintoinen, että oli Tiny URL. Tää Tiny URL on ihan legit. Sieltä sä voit lyhentää linkkejä, jos sulla on tosi pitkä linkki. Totta kai Broken Cord XYX haluaa lähettää ilmoituksia, mut hei, tää ei oo mun pääkone, niin antaa palaa vaan. Lähetä mulle vähän ilmoituksia jo loppiin. Rajoitettu aikatarjous. Tossa on muuten minuutti 20. Katotaan, että mitä käy, kun toi loppuu. Mitä käy minuutin päästä? Oho, sieltä tulee nyt niitä ilmoituksia. Crypto Trending News. No kyllähän me täältä nyt näitä viruslinkkejä päästään klikkailee. Alko näyttää vähän siltä. Kohta loppuu aika. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja se alkaa alusta. Mennään. Ui saatana, meinas käydä huonosti. Pitäis ostaa oikee kamerateline, että on susulaatikon päällä. Mä en tiedä, tääkin voi sinänsä olla vaan tosi tosi shady kasinonettisivu. Pidetään tää auki, mut mennään katteleen, mitä tää nyt meille mainosti. Kryptovoitot haluu käyttää meidän henkilökohtaista dataa, mutta... no, kyllä saat lähettää ilmoituksia, totta kai. Kyllähän mä haluan täältä ilmoitukset kaikki. Tääkin vaikuttaa vaan tämmöseltä paskasivustolta, mutta tääkin saattaa niinku sinänsä olla legit, että täällä on vaan jotain turhia artikkeleita. Ei, tää on ihan sinänsä niinku oikee uutinen. Mä en vaan... Ne on vaan ostanut mainoksia tommoselta ihme vitun sähköpostikusetussivulta. Seuraava linkki. Online adult dating. Porn OnlyFans 87 on lähettänyt meille viestiä. Onkohan tällä joku... Liittyyköhän tää jotenkin Marko Boy 87? En tiedä. Me ollaan saatu viestiä. I am touching myself right now. Wish you were here. Tää lukee Good Day Antti 13244. Kuka vitun Antti? Katsotaan tätä linkkiä. Tääkin on tämmönen lyhennetty linkki, mutta tää on huomattavasti lyhyempi kuin se edellinen, niin mua vituttaa huomattavasti vähemmän kirjoittaa toi hetken antivirus. Tää kuulostaa muuten tosi lupaavalta. Total AV, Free Windows Antivirus. Mä en halua lataa tätä nyt tälle virtua... No?
AV safe. Kato taas. Total AV is one of the safest antivirus programs over there. Se voi olla oikeesti tämmönen... Dangerous download blocket. No, okei, okay, Total AV saattaa olla legit, mutta tämä nettisivu ei oo. Ja meitsille tuli kans seksipyyntö. Mä en lataa tota ihan varmuuden vuoksi. Mä en oo varmistanut, että ne ei pääse mun virtual machineista läpi, kun meidän piti vaan mennä nettisivuille. Jos tää video saa tosi monta näyttökertaa, jos tää video saa 50 000 näyttökertaa, niin mä teen semmosen videon, missä me meen lataan noita viruksia mun koneelle. Millaisista rinnoista pidät eniten? Ei nyt ihan hirveesti merkitystä. Valitse ikäsi. Ei mene ylemmäksi kuin 76. 77 on maksimi. Et voi elää yli 77-vuotiaaksi. Häh? Kyllä se meni alta. Hyvä nettisivu vittu. Unohdetaan nyt tää. Mennään tänne online sex datingiin. Mä oletan, että se on sama sivu kuin toi äskönen, missä me oltiin. Localswag.net. Localswag.net. Se vilahti tuolla. Ja nyt tää on latenightdates.link. Van two girls on your dick. No joo, kyllähän se meitsille kelpaa. Voinko mä valita nää kummatkin? Totta kai! Let's fucking go! Will you pull her long hair while fucking? No, and slap her ass. Mut mä valitsin ei kanssa. Would you like to lick cream for her juicy boobs? Mä oon mikään kissa. Eikö hetkinen, mä oon kissa, vaikka mä mennään taaksepäin. Jokainen näistä nettisivuista on sama. Mä oon käynyt näillä joku miljoona kertaa. Nää kysyy sulta joku miljardi kysymystä. Ja sitten ne pyytää, että sä pistät sun pankkikortin tiedot tonne. Eli mä en jaksais täyttää tätä, tää kysyy multa ihan niinku turhaa paskaa. Ja sit se yrittää saada mut maksamaan tästä. Onko sinulla sukupuolitauteja? Kyllä. Mä en voi edes näyttää. Tota mä klikkasin kyllä. Tää on aivan vitun fucked, tää vitun kone. Tää on aivan fucked tää kone. Aha, täältä löytyi tämmönen avasti. Tää on Avast Free Antivirus, mutta on mydefensivecore.com. Oho, siellä se esittää vittu skannaavansa. Tää skannaa mun tietokonetta selaimesta. Mielenkiintoista. Näinhän se toimii, se näkee sit noi tiedostot. Mitä? Mun tietokoneessa on 5 virusta, holy shit. Ja mun Avast Free Antivirus subscriptioni on vanhentunut. Mennääs. Oho. Tää avaa tän peräti kahdessa ikkunassa, mitä helvettiä, ok. Meniks tää oikeen Avastin nettisivulle? Avast.com. Seuraavassa videossa mä vittu tuhoon tän antiviruksen. Jos me saadaan 50 000 näyttökertaa tälle videolle, niin mä... Lataan kaikki maailman virukset tälle vitun virtual machineille ja mä tuhoon sen lopullisesti. Mut se oli Jussikalle täällä taas, kiitos ja moi.